äänimalja numero 824. Ja tässä on kans tämmönen iso tumma malja, missä on noi Buddhan silmät ja toi Om Mani Padme Hum mantra tossa kiertää. Ja eli tää oli 824 tää numero, jos sanoin jotain muuta aluksi, niin se oli väärin. 877 grammaa on paino ja tää on halkasijaltaan vähän vajaa 18 senttiä, noin 7,8 senttiä. Korkeus on 9,6 senttiä, 9,5-9,6. Ja pehmeäpäisellä malletilla tää malja soi näin. Se on syvä ja matala, erittäin rauhoittava tää ääni. Ja hiljennetään se tosta ja kovalla kapulalla tää soi näin. Ja lähtee ihan nätisti, kun painaa, niin täältä pyörittämälläkin soimaan. Tästä tulee pyörittämällä aika kuuluva ja kantava ääni. Ja syvä. Ja pohjassa täällä on toi Om-merkki.